Moi, Sopeer TTP, Tapaa Pro TTP. Tämän videon aiheena tulee olemaan se, kun mä menisin jäädä puualle. Ilmeisesti kaikki on mahdollista mun elämässä ja mä oon tosi tapahtuma-altis nämä sen takia, koska mä en olisi ottanut ikinä sitä ainakaan tänä aamuna, kun mä heräsin, että mä melkein jään puualle jo se, heti seuraavana melkein, kun mä herään, mutta tulipahan vittu sekin koettua. Ja lähdetään suoraan siis storia. Aamulla kaikki lähti siitä, että mä heräsin ihan normaalisti. Mä aloin kehittämään kahvia ja mä tajusin, että mulla on kahvi melkein lopussa. Lähtöön nopeutti tosi paljon se, että täällä on ollut niinku Jyväskylässä tosi myrskyistä koko päivä tänään. Kaikki, jotka olette Jyväskylä alueelta, tiedätte, että täällä on tuullut tänään koko päivän ihan saatanasti ja porukalla on katkellut sähköä ja kaikkea muuta sen takia, vaan kun täällä siis myrskyä tällä hetkellä oikeastaan niin paljon. Aamulla lakailin sitä himassa vielä, mä koitin alkaa nauhoittaa video, mutta sähköt katkeili koko ajan, niin mä en pystynyt tekemään sitä ollenkaan, ja mä tajun se, että tää on varmaan paras väli nyt tänään mulle, että mä lähden käymään sillä kaupassa ennen kuin mä alan tekemään normisti niin kuin nauhoittaa editoin mun videoa ja kaikkea vastaavaa. Mä lähdin sitä ajamaan kauppaa ja mä olin päässyt melkein sinne kaupalle asti oikeastaan, kunnes sitten mä ajoin siinä matkalla ihan normaalisti tällä kertaa jopa nopeusrajoituksien mukaan 40 alueella 40. Ja yhtäkkiä mä kuulin, niin kuin, että joku nainen huuti mulle niin kuin, tuolta jalkakäytävältä. Se katsoi mua suoraan muhun päin ja se huuti mulle, että varo monta kertaa. Mä mietin siinä ihan hetken aikaa vaan, että, niin kuin, että mitä mun pitäisi varoa. Jotenkin mulle tuli semmoinen reaktio, että sen sijaan, että mä olisin alkanut jarruttaa moottoripyörällä, niin mä aloin antamaan vaan lisää kaasua mun moottoripyörällä. Koska mä tajusin sen, että mikä tahansa se kyseinen vaaraste olikaan tässä tilanteessa, niin oli se, että se ei ainakaan ollut mun eessä, koska mä näin mun eteen, mutta mä en yhtään nähnyt sitä, että mitä esimerkiksi mun sivulla tapahtuu. Annoin sitten nopeasti mun kotkalle lisää kaasua, siitä kiihdytin vähän vauhtia, ja seuraava asia, mitä mä kuulin ehkä niinku sekuntia myöhemmin, niin oli se, että ihan mun takana kaatui puutielle. Mä jäin sitten vähän aikaa katsomaan niinku sitä puuta silleen, että mitä helvettiä ihan oikeesti tapahtui. Mä menin kattoo uudestaan, että oliko se varmasti puu. No vittu, kyllä se oli puu. Se oli niinku se puoli sen verran iso, että se meni melkein niinku tien yli kokonaan, kummankin kaista yli kokonaan niinku toisella puolella olevalle jalkakäytävälle asti. Sen jälkeen mä lähdin käymään kaupassa ihan normaalisti, mä kävin hakemaan kahvia ja mä tulin takaisin ja mä huomasin sillä, että kuinka porukka yritti siirtää sitä puuta pois autotieltä sen takia, koska siinä menee muutenkin motorista ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja siinä on semmoinen pieni ongelma siinä kohdassa, että se on suoraan mutkan takana oli se kaatunut puu, mikä tarkoittaa varsinkin moottoripyörällä oleville, että kun niiden pitää kantata jonkun verran siihen mutkaan, niin se tarkoittaa sitä, että niitä on tosi vaikea lähteä heittämään semmoista äkkijarrutusta, koska se puu tulee ihan 1-2 vaan sun eteen. Lopulta siihen tuli lisää porukkaa vaan enemmän, me saatiin lopulta siirrettyä se puu siitä pois. Se oli yllättävän painava meinaa, koska se oli yllättävän iso se puu, niin siihen tarvittiin ihan vitusti porukkaa. Ne taisi olla melkein joku 20 henkilöä siirtämässä sitä puuta. Se, mikä mulla oli semmonen jälkifiilis, niin oli se, että mä en eka tajunnut ollenkaan sitä, että mä meinasin jäädä oikeesti tänään vittu puu alle moottoripyörällä. Vaan mä menin ihan normaalisti kauppaan, mä en vaan välittänyt koko asiasta. Mä olin vaan silleen, että okei, joku puu kaa tohon tiellä. Mutta siinä vaiheessa mä tajusin, kun mä lähdin siirtämään sen porukan kanssa sitä puuta pois siitä helvetin autotieltä, niin mä tajusin sen, että okei, tässä olisi voinut käydä ihan helvetin huonosti siinä vaiheessa. Jos mä olisin lyönyt vaan jarrut lukkoon, niin kuin normaalisti porukka tekee tossa tilanteessa, ja niin mä olisin jäänyt se alle todennäköisesti, ja sen jälkeen ei olisi ollut välttämättä hirveän kivan näköistä. Jälkeen kuitenkin, kun me saatiin siirtyä se puu pois, ja mä jäin vähäksi aikaa miettimään siihen, kun porukka lähti, että mitä tossa olisi voinut tapahtua, niin sit tää nainen tuli vielä mulle sanomaan siitä kerran, että se oli hyvä, että sä painoit sitä kaasua, ja sen olisi pitänyt itsekin kuulemma huutaa sitä, että anna lisää kaasua, mut kun se voi ottaa niin monella tavalla väärin, jos joku ihminen alkaa huutamaan, että anna lisää kaasua. Varsinkin se voisi kuulostaa oudolta, että jonkun keski-ikäisen naisen suusta joku huuttaa motoristille, että vittu, anna lisää kaasua. Mä ymmärrän sen kyllä, että nuoret sanoo mullekin tosi usein näyttää kaikkea, että kaasuta merkkejä ja keulia ja kaikkea muuta vastaavaa. Silloin se olisi ollut niin kuin mitenkään outoa, mutta se, että joku keski-ikäinen nainen, jos se alkaisi huutamaan mulle, että anna lisää kaasua, niin ekana tulisi mieleen, että sieltä on tulossa joku MP-poliisi, että mä lähtisin kiihyttämään ylinopeutta, jotta mä saisin ylinopeussakot, koska ilmeisesti nykyään kaikki vanhukset melkein nauttii siitä, kun nuoret motorist ottaa niitä sakkoja ja kaikkea muuta mukavaa. Tämä on siis videon pointti, niin on se, että jos te ajatte kaksipyöräisellä tuolla ja siellä on vitun myrskyjä sää ja te ajatte jossain paikassa, jossa on tosi paljon kaikenlaisia puita niin kuin teidän ympärillä oikeastaan koko ajan, niin kannattaa vähän katsoa ja kiinnittää huomiota niihin puihin silloin myrskysällä, kun te ajatte siellä, koska te voitte ehkä jopa nähdä se, jos joku puu alkaa kaatumaan tielle, niin sitten teillä on aikaa vähän reagoijakin siihen, että mitä te oikein teette siinä tilanteessa. Se on mun mielestä ainakin parempi ratkaisu, että kiinnittää vähän enemmän huomiota myös niin kuin näihin sivutekijöihin kuin se, että te ajatte lunarin teidän moottoripyörän kautta, mopot kautta, se kevarit kautta, mopot kautta, millä ikinä vittu liikuttekaan. Muuten tämä video alkaa aika lailla olemaan tässä, mä oon PRTTP tai puu, ja me nähdään seuraavan kerran makoilemassa autotiellä. Moi!